Hävis toi. Nyt se hävis se alue tosta. Ei voi taistella. Ei voi taistella. Okei. Mä jään vaan tähän ottaa. Mä en tiedä missä se näkyy. Katsotaan kohta. Mä menen tähän istuu tähän tuolille. Mä oon tässä yläpuolella. Missä se on? Tässä. Siinä. Aika monikin on. Hei, mäkin teen tää emote. Ota. Missä mun istuma ei? Nyt niin, alkaa. Nyt rupee tapahtumaan. Se Daigo rupee repii sitä. Mitä? Kohta ruvetaan tappelemaan. Pitääks meidän tappaa tää? Hei! Soiku! Sä pystyt siihen! Ei anna tappaa. Oho! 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 Mit? What the hell? No tästä tulee tänne tappelu. Apua! Ai! Oikeestihan tuon toisen pitäisi olla paljon isompi. Se imee tuolta lisää demoneita. Voimaa. Niin ja demoneita. Niin ja voimaa. Hei, en mä oo demonia sinäkään. Hei, se kasikatos. Wow. Ja nyt on normipeli. Ai tossa on vielä... Siellä on vielä toi safe zone on tossa. Pelataanko tää peli loppuun? Mä en tiedä, kun jos tosta lähtee tosta safe zonelta, niin mä veikkaan, että tohon ei saa aseita, mut sitten taas niinku... Siinä kuolet Stone. Niin ja sit siinä käy silleen, että täältä saa jotain täältä saa kamaa, kaikki loottia täältä niinku. Täältä saa tässä on... Jade on paikalla. Ei, täältä saa enää... Mulla ei Ei rahaa. saanut enää... Ne kaikki otti jo. Kaikki kerkes